Moikka. Tulin katsomaan tänne mestoille, minkälaisia kaurispukkeja täältä mahtaisi löytyä. Otin tämmösen Huovision UV-595 HD riistakameran avuksi. Kattelin, tässä menee tämmönen hyvä polku. Ja tiedän, että tuolla on suolakivi vähän matkan päässä, että ne käy siellä lipomassa suolaa tähän aikaan, kun ne sitä tarttee, niin ajattelin laittaa tämän Huovisionin kuvaamaan videokuvaa tähän polun varteen, niin saan vähän käsitystä, minkälaista elukkaa siellä käy, ja sitten voi suunnitella mahdollisia jahteja sen pohjalta. Tämä Huovision kamera on tämmöinen hieno kamokuosinen, eli tämä sulautuu tosi hyvin esimerkiksi tähän ympäristöön, mihin ajattelin tämän seuraavaksi kiinnittää ja laittaa kuvaamaan niitä kaurispukkeja. Kyseinen laite, tämän näköinen. Täällä on inframusta salama, eli tarvittaessa soveltuu myös valvontakäyttöön. Ihmissilmä ei havaitse inframustaa salamaa, kun se valottaa pimeässä. Ottaa hämärässä ja pimeässä mustavalkoisia kuvia ja päivällä värikuvia tai myöskin niitä videoita. Ja täällä on esikatselunäyttö, mistä voi katsella jo vähän paikan päällä halutessaan valmiiksi, että onko siellä mitään semmoisia otoksia tallentunut, mitä haluaa siirtää tietokoneelle. Löytyy sitten käyttövalikosta eri kielivaihtoehtoja. Virtalähteenä joko 12 kappaletta AA-paristoja tai ulkoinen 6 voltin akku laitteen pohjassa on liitäntä, eli akun ja liitosjohdon tarvitsee sitten lisäksi. Ja tarvittaessa löytyy myös tämmöinen kamerakierre, jos haluaa käyttää jotain jalkaa siinä sitten mukana tulevan remmin sijaan. Ja jotta kamera toimii, niin tosiaan virta tuli mainittua, mutta virran lisäksi tarvitaan myös muistikortti. Ja muistikortti on tyyppiä SD ja suurin tuettu kortin koko on 32 gigaa. Tähän kameraan pystyy laittamaan erilaisia aikavälijaksoja, milloin haluaa sen kameran olevan aktiivinen. Eli esimerkiksi jos haluaa, että kamera ottaa vain hämärä tai yöaikaan kuvia, niin voi laittaa sillä, että se on päivällä valmiustilassa ja aktivoituu sitten vaikka 6 illalla. Ja jos haluaa silloin miettiä, että milloin elukat liikkuu, tai jos jossain itse liikkuu päivällä ja ei halua itseään kuvata, niin voi myöskin näin toimia. Laitteen voi suojata nelinumeroisella PIN-koodilla. Ei pääse kukaan tekemään sun kameralla mitään. Ja tänne saa pienen lukon myös laitteen kulmaan laitettua, jos haluaa, ettei sitä kukaan ilman väkivaltaa saa auki. Ja sitten täällä on myös tämmöiset kolot takana, että jos haluaa semmoisen vajerin laittaa vielä siihen puun ympäri, että ei kamera ainakaan helpolla lähde kenenkään matkaan. Ja vähän toimintaetäisyyksistä sen verran, että kannattaa tämä kamera pyrkiä sijoittamaan sillain semmoiselle etäisyydelle, että kuvattava kohde on mieluusti, sanoisin, 5-10 metriä etäisyydellä. Päivällä tulee toki pidempää matkaa, 15 jopa 20 metriin saattaa ottaa hyviäkin kuvia, mutta pimeällä salaman teho ei sitten riitä millään. Et se 15 metriä on aika pitkä matka hämärässä. Et saat laadukkaampia kuvia, jos pystyt kameran sijoittamaan sillä, että se kohde on etäisyydellä 5-10 metriä. Näihin Huovision kameroihin voi tutustua verkkokaupassamme ase- ja erä.fi.